Moikka moi! Se on jälleen kerran yhden unboxing-videon aika. Ja tässä se on meidän tämänpäiväinen unboxattava joulukalenteri. Eli Koko Pandan oma joulukalenteri. Ja minun mielestä aikaisempina vuosina Koko Pandalla ei ole ollut omaa joulukalenteria. Tai jos on ollut, niin se on mennyt minulta täysin ohi ja minä olen täysin unohtanut koko asian. Mutta tänä vuonna meillä on Koko Pandan joulukalenteri. Ostin tämän aivan itse omilla rahoillani. Tämä maksoi 149,90 ja tämän arvon ruvataan olevan 370, eli aika mielettömältä kuulostaa. 24 luukkua on. Tämä on aika painava ja aika iso. Ja täällä on tämän näköiset ihan kunnolliset luukut. Itse asiassa tämä pohja näyttää aika samalta kuin erään toisen brändin, nimittäin Look Fantasticilla on tosi samantyyppinen tämä pohja. Muistelisin ainakin, että se on aika saman näköinen ollut aikaisempina vuosina. Ja tosi vahvaa tämmöistä pahvia, mikä on tosi hyvä, koska siis tämä paketti, missä tämä tuli, niin se oli todella pahasti runnottu. Ja mie todella pelkään ton sisällön puolesta, että missä kunnossa se on. Tämä itse kalenteri oli niinku suht täällä pientä niinku kolhua ottanut, mutta pääasiassa kuitenkin ihan kunnossa. Mutta saa nähdä, miten ton sisällön kanssa sit käy, että onko toi sisältö ihan ehjää. Kalenterissa on sekä täysikokoisia että matkakokoisia tuotteita. Ja alkuvilkaisulta mie siis lueskelin kyllä vähän sitä sisältöä ennen kuin ostin ton, ja se vaikutti mun mielestä ihan tosi hyvältä. Joten me päästään kohta kurkkaamaan, että mitä täällä on. Ja tää kalenteri lähtee sitten yhdelle onnekkaalle. Tän siis arvon teidän kesken. Ja laitan tarkemmat ohjeet arvonnasta sitten tohon alas. Niin sieltä voi käydä sitten lukemassa tarkemmat ohjeet, miten osallistua. Käytännössä sama juttu kuin siinä Yves-Rosserin kalenterissa, mikä on vieläkin edelleen arvottavana. Joten kannattaa ehdottomasti käydä osallistumassa myös siihen, jos kosmetiikkajoulukalenterit kiinnostaa. Mutta mennään sitten itse kalenterin sisältöön, joten tässä vaiheessa, jos et halua nähdä, mitä kalenteri tulee sisältämään, niin kannattaa klikkailla pois videosta, ettei vaan käy sit silleen, että nyt tulee sit hyvä yllätys pilattua. Aloitetaan siis luukusta yksi, se löytyy meiltä täällä. Ja täällä on Shiseido'n Ultimoon Power Infusing Concentrate, eli siis tämmönen seerumi. Ja tää on tuotteena minun mielestä tosi mielenkiintoinen. Ja tää on itse asiassa sama tuote, mikä tuli edellisvuonna kans yhdestä joulukalenterista. Mutta siis todella tehokas ja ihana tämmönen Shiseido'n seerumi. Elikkä tää alkaa aika vahvasti. Ja tää on 10 milliä. Elikkä ei oo mikään ihan täysikokoinen kuitenkaan. Luukku 2. Täällä on Opin ihanan joulunpunainen kynsilakka. Tää on Red Hot Rio väriltään. Ja tää on kyllä ihan todella punainen kynsilakka. Ja siis Opin kynsilakat on aivan loistavia. Ja tää on täyskokoinen. Ja ainakin joskus aikoinaan nämä Opin lakat oli jotain 16,90 tai sitä luokkaa. Nyt en oo ihan varma, paljonko Opin lakat tällä hetkellä maksaa. Sitten luukku 3. Täällä on jotain. Tää on varmaan täysikokoinen. Täällä on Binorin 2-in-1 Quick Dry Heat Protection Spray, eli siis lämpösuojasuihke, ihan loistavaa. Siis todella hyvä tuote ja on kyllä todella innoissani. En ole siis itse testannut tätä kyseistä tuotetta, mutta niin kuin lämpösuojasuihke tuotteena on semmonen, mikä minun mielestä on tosi hyvä laittaa joulukalenteriin. Ja tää on ihan täyskokoinen tuote, eli aika hyvä. Ja siis lämpösuojasuihketta kannattaa aina käyttää, jos käytät jotain lämpöä niin kuin hiusten muotoilussa. Sitten luukku 4 löytyy ihan täältä alhaalta. Ja täällä on... Mikäs tää on? Biothermin Blue Therapy Uplift Day Anti-Aging Lift Effect and Firmness Day Cream All Skin Types. Elikkä siis kosteusvoide. Ja tää on 15 milliä, elikkä näytekokonen. Mutta siis hei, ihan todella hyvä kosteusvoide. Ihan mahtavaa ja biotermillä vielä, et ei ole mikään niinku ihan halppisbrändi. Tää alkaa aika vahvasti tää kalenteri, niin on jo nyt niinku aika innoissani tästä sisällöstä. Sittenpä täällä on 5. luukku. Mitäs täällä on? Tää on lappu tuotteesta, mikä täällä ei kyllä siis ole. Se on varmaan ottanut kyytiä jostain. Täällä on Filorcan NCEF Reverse
Supreme Multicorrection Cream, eli tämmönen hyvin korjaava voide. Okei, kaksi voidetta peräkkäin, niin vähän on sille, että ehkä voisi vähän levittää tuotteita tonne. Mutta siis, vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Tää on nimenomaan vähän semmoselle niin kuin, tarkoitettu, jos on esimerkiksi juonteita tai tarvii kiinteytystä ihoa ja hehkua, niin semmoselle. Mut Filorkakaan ei oo mikään semmonen niin kuin halppisbrändi, vaan todellakin aika kallis. Ja 15 milliä, eli ihan hyvän kokoinen näyte. Sitten kuudes luukku. Siellä on Ole Henrikseening Strength Trainer Peptide Boost Moisturizer. Elikkä siis, tääkin on kasvovoide, siis on nyt kolmas kasvovoide putkeen. Hei, nyt pitäis ehkä vähän skarpata, vaikka siis todella hyviä tuotteita, mutta jos peräkkäin tulee kolme kasvovoidetta, niin ehkä jossain vaiheessa alkaa tuntua jo vähän silleen, että montako näitä kasvovoideita vielä tänne mahtuu. Okei, tää käy siis aamuin illoin käytettäväksi. Ja tää on 7 millin näyte. Ja Ole Henrikseenkään ei oo kyllä mikään ihan edullinen brändi, joten siinä mielessä voidaan ehkä antaa anteeksi, että tulee kolme eri voidetta peräkkäin. Sitten luukku 7. Ahaa, nyt ei tullut kasvovoidetta. Täällä on Wet Brush Go Green Mini Detangler, elikkä siis hiusharja. Ja tää on nimenomaan tarkoitettu silleen, että jos haluaa harjata hiuksia märkänä, niin voi käyttää tätä harjaa, eli tää ei olisi hiuksille sit ihan niin raaka, kun jos tavan harjalla harjaat, niin se helposti venyttää hiusta. Ja tässä sanotaankin, että 45% vähemmän tulee niitä katkeilemisia ja 55% vähemmän vaivaa, kun tätä käyttää. Ja 100% iloisemmat hiukset. Sitä ei varmaan pysty tutkimaan, en oo nähnyt vielä mielipidekyselyitä. Hiusharjoista hiuksilta kysyttynä. Mut joo, tämmönen vihreä harja. Tääkin on ihan hauska tuote. Ite en ehkä välttämättä hirveesti kun tuotteena välitä, mutta siis ihan jees. Sitten luukku 8. Mitäs täällä on? Täällä on Smashboxin Photofinish Smooth Blur Primer, eli siis meikin pohjustusvoide, mikä se nyt on sitten suomeksi. Mutta siis tämähän on ihan todella paljon hehkutettu tuote. Ja Smashboxi, jes semmonen brändi, mitä ei ihan niinku joka paikasta saa. 10 millin näyte. Ja tää tosissaan antaa sitten semmoisen kevyen ja niinku tasoittaa ihoa. Ja on sävytön, eli sopii ihan kaikille ihotyypeille. Ja tässä on A- ja E-vitamiinia, eli on myös iholle hyväksi. Jes, hei, nyt jos tulee meikkituotteita, niin se on aina hyvä. Sitten luukku 9. Täällä on Ofran highlighteri. Ja tämä on ehjä onneksi, koska minun vähän pelotti, kun toi oli se paketti kyllä oikeasti aika hurjan näköinen. Mutta tämä on Ofran highlighteri Glazed Donut, eli siis varmaan tää tämmönen Ofran tunnetuin highlighteri. Ja tämähän on siis aivan ihanan näköinen ja tää on täyskokoinen ja siis todella todella hyvä tuote. Ihan mahtavaa. Hyvä, että tää on laitettu tänne. Ja onneksi se on ehjä, koska tää on ollut tuolla laatikossakin ihan niin kuin oman onneensa nojassa. Joten pikkusen kyllä jännitti, että miten nää pysyy ehjänä. Mutta se oli ehjänä vielä. Ihan mahtavaa. Sitten luukku 10. Täälläkin on meikkituote. Täältä löytyy Clinikin High Impact maskara. Ja tämähän on siis ripsiväri. Ja tääkin on yksi näitä Clinikin suosituimpia ripsivärejä. Tää on sellainen, että tää on siis niinku allergiatestattu, eli käy semmoselle herkellekin silmille, tuoksuton. Tää on niinku tuuheuttava ripsiväri. Sitten luukku 11. Ja täällä on Dr. Brandin mikrodermabrasion, jota on aivan ihana tuote. Mie tykkään tästä ihan todella, todella paljon. Ihan loistava tuote. Tää on 7,5 grammaa, eli tää on aika pieni näyte, mutta tää on ihan törkeen kallis tuote. Ja ihan todella, todella huipputuote. Eli tästä kyllä todella paljon tykkään. Ja täällä vitosluukussa oli tähän sisältö, mistä pisteet siitä, että tuotteen sisältö, joka ei mahdu siis tähän pieneen näytteeseen, niin se on sitten mukana erikseen. Mut siis ihan todella todella hyvä tuote. Aivan ihan mahtava. Sitten luukku 12. Se on täällä. Oo, nyt tulee mielenkiintoista. Täällä on Futken Sculpt Shaper, eli siis tämmönen muotoiluvoide hiuksille.
Ja tässä sanotaankin, että tässä on niin kuin nelosen pito, eli ilmeisesti aika hyvä, en tiedä millä asteikolla on neljä, että jos se on ykkösestä neloseen, niin se on aika paljon, jos se on vitoseen, niin sekin on aika paljon. Mutta siis muotoiluvoiteet on ihan mahtavia, jos tekee just niitä semmosia kylpytakkikiharoita, eli kieputtaa hiukset sen kylpytakin vyön ympärille, niin muotoiluvoiteet on ihan mahtavat siihen pohjalle. Joten tää oli aika kiva tuote. Ja semmonen tuote, mitä ei ole tullut aikaisemmin mistään muualta, niin on siitä oikein iloinen. Ja heti alapuolelta löytyy luukku 13. Ja täällä on Clarinsin Velvet Lip Perfector. Hei jes, ihan mahtavaa. Ja tää on sävyys 02 ja Velvet Rosewood. Yes, meikkituote. Ja ei mikä tahansa meikkituote, vaan Clarinsin, eli vähän semmoinen niin kuin high-end, tai en tiedä high-end, mutta siis sanotaan vähän niin kuin kalliimpi brändi. Ihan mahtavaa, yes. Ja noi on tosi hyviä tuotteita, nämä Clarinsin Velvet Lip Perfectorit. Mä en kehtaa aukasta tätä, koska tämä kalenteri tosissaan lähtee sitten yhdelle onnekkaalle, niin ei auota tuotteita, niin sitten ne pysyy tuoreena. Sitten luukku 14. Täällä onkin sitten Paco Rabannen Lady Million Eau de Parfum, eli siis ihan parfyymi, 5 millin tämmöinen näyte hajuvedestä. Ja minusta alkaa tuntua siltä, että miksi kaikki hajuvedet ei voi tulla jossain 5 millin pullossa, koska minä en ole rehellisesti sanonut koskaan käyttänyt yhtään hajuvettä loppuun, ainakaan silleen, että se olisi niinku säilynyt siihen loppuun asti. Ne vasta pilasin viime kesänä useamman hajuveden sillä, että ne oli jäänyt aurinkoon, eli ne oli saanut auringonpaistetta, ja ne on 3 niistä meni pilalle. Älkää jättäkö teidän hajuvesiä silleen, että ikkunasta paistaa aurinko niihin. Opin tästä jotain. Sitten luukku 15. Täällä on Jane Iredalen Hydro Pure Hyaluronic Acid Lip Gloss, eli siis myöskin tällainen huulikiilto. Ja tää on Spiced Peach sävyltään. Voitais ehkä vähän sen kurkata, minkä näköinen tää on tää pakkaus. Toi sävy on aivan ihana. Todella, todella kaunis sävy. Sitten luukku 16. Täällä on Urban Glow Eyebrow Gel, eli siis kulmakarvageeli. Tää on PETAn sertifioima, vegaaninen ja tietysti myöskin eläinkokeeton. 10 milliä, tää on varmaan ihan täysikokoinen. Kulmageeli täällä lukee ihan. Ja tää on varmaan ihan sävytön, koska tässä ei kyllä niinku lue missään mitään sävyä. Ja kulmakarvageeli on kyllä semmonen aika varma laittaa mihin tahansa kalenterin, jos se on sävytön, koska se käy kaikille ja melkein kaikki käyttää sitä. Sitten luukku 17. Täällä on SP:n Lux Oil Reconstructive Elixir, eli siis hiuksille tällainen seerumi. Ja tää tuoksuu aivan mielettömän ihanalle. Minulla on siis tätä tuolla kaapissakin tällä hetkellä. Ja se tuoksuu ihan semmoselle karkille ja se on jotenkin aivan ihana tuoksu. Ja se on kyllä myös hiuksille hyvä, ei siinä, että se kyllä niinku toimii. Mutta mulla jotenkin hiustuotteessa tuoksut on tosi tärkeitä. Niin tässä on aivan ihana semmonen karkkinen tuoksu. Sitten luukku 18. Täällä on hei, ihan loistavaa. IT Cosmeticsin CC Plus Your Skin But Better Color Collecting Full Coverage Cream. Mutta minkä sävyinen tää on? Tää on sävyssä light, mikä varmasti menee suurimmalle osalle, mutta joillekin tää voi olla vähän liian vaalea. Eli aika rohkeeta laittaa tuote, missä on väri. Mutta siis mikä tuote? IT Cosmeticsin CC-voide. Ihan mahtavaa. Ja tässä on vielä SPF 50. Tämähän on semmonen todella todella peittävä, eli jos sulla olisi ihan mitä tahansa ongelmaa ihossa, niin kuin vaikka mulla aina välillä vähän on, niin tällä kyllä saa peittoon ihan kaiken. Ihan mahtava tuote. Tän melkein niin kuin haluaisin pitää itselläni, että pääsisin testaamaan käytännössä tota tuotetta. Sitten meillä on seuraavana luukku 19. Nyt tuolla täältä löytyy. Täällä on ilmeisestikin, onko tää sheet maski? Ei oo, vaan siis nää on näitä tämmösiä niin kuin niitä semmosia vähän niin kuin laastareita. Niitä semmosia pieniä pyöreitä läpikuultavia, mitä voi laittaa finnin päälle, niitä semmosia hoitavia. Mitä ne on nimeltään? Pimple patches, mitä ne on suomeksi? Katsotaan, onko täällä sanottu mitään.
Ei oo, mut siis Blemish Cover Master Batch Original Fit Boss RX:ltä. Hei, ihan mahtavaa, ihan todella siisti tuote. Täällä on niinku hydrokolloidi patch, eli siis tavallaan kun se laitat sen finnin päälle, niin sit se niinku imee itsensä sieltä sen finnin kaiken töhnä. Ihan mahtavaa, todella todella hyvä tuote. Sitten luukku 20. Tää näyttää tää pakkaus aivan ihanalle. Täällä on Jimmy Choon Eau de Parfum, eli toinen hajuvesi. Tää on 4,5 mm, mutta tää pakkaus on aivan ihana, tämmönen glitter, tosi kaunis, ihan mahtava. Oi ei, miten hieno. Toinen hajuvesi, jos käytät hajuvesiä, varmasti ihan tosi hyvä, mutta jos ei käytä hajuvesiä. Sitten luukku 21. Ja täällä on toinen tuote Ole Henrikseniltä. Tää on Transform Glow 2OH Dark Spot Toner High Potency AHS Facial Toner. Elikkä siis tää on kasvovesi, mikä on ilmeisesti tämmönen kirkastava, kun tässä on AHA-happoa. Ja täällä on sanottu, että käytetään öisin, että laitetaan pumpulilapulle ja siitä sitten levitetään kuiville puhtaille kasvoille. Jeps, ainakin yötä vasten aina kannattaa kaikki tämmöset laittaa, että ei niinku, jos menee aurinkoon sitten semmoisen jälkeen, ehkä seuraavan kerran nähdään aurinkoa keväällä, mutta kuitenkin. Mielenkiintoinen tuote, en oo koskaan testannut. Sitten luukku 22 on tämmönen iso ja leveä. Oo, täällä on LH Cosmeticsin The Power Powder Puff, eli siis tämmönen meikkivippa, puuterivippa. Ja tää sanotaan, että tää antaa tällaisen todella virheettömän pohjan. Eli tää on hyvin semmonen pehmeä ja tällä sitten saa helposti levitettyä puuterin kasvoille. Tää on vähän tuotteena semmonen, että en välttämättä niinku... Mie tykkään, että tulee siveltimiä, mut puuterivippa on ehkä kuitenkin vähän semmonen, että en tiedä haluaisinko, että tulee kalenterista. Sitten luukku 23, sekin löytyy täältä alhaalta. Oo, täällä on, oi vitsi, vähän hieno. Täällä on Elizabeth Ardenin Ceramide Capsules Retinol, eli siis tämmöiset erittäin ihoa uudistavat kapselit. Tämmöinen näytepakkaus, missä on useampi 2, 4, 6, 7 kapselia. Ja tässä sanotaankin, että tämä on niin kuin yötä vasten sellainen tuote, missä siis yötä vasten serumi, mikä tasapainottaa sitten ihoa ja niitä tasoittaa näkyviä juonteita. Mutta siis ihan todella siisti tuote laittaa. En ole koskaan kokeillut Elizabeth Ardenin näitä, mutta näähän on ihan tosi kulttituote. Mutta en ole itse kokeillut, mutta siis serumia tommosissa pienissä kapseleissa, että se on aina tuoretta sit, kun se aukaisee sieltä. Aika hyvä tuote. Mutta sitten meillä on viimeinen luukku täällä, 24. Ja päästään kurkkaamaan, mitä täällä on. Ja täältä löytyy Kerastasen Elixir Ultimate Huile Original, eli siis tämmönen hiusöljy. Ja tässä annetaan yksi tai kaksi pumppausta kuiviin tai sitten kosteisiin hiuksiin ja antaa niille erittäin hyvää kiiltoa. Ehkä olisin jälleen enemmän toivonut meikkituotteita, mutta kaikki ei halua meikkituotteita heidän kalentereistaan, joten siinä mielessä kyllä ymmärrän, että niitä ei ole enempää. Semmonen oli koko Pandan joulukalenteri. Mitä tykkäsit sisällöstä? Tää oli aika semmoista vuoristorataa minun mielestä, mutta kokonaisuutena ihan todella todella hyvä sisältö. Tykkään ihan tosi paljon. Ja tämähän lähtee sitten yhdelle onnekkaalle. Kannattaa ehdottomasti lukea ohjeet arvontaan tosta alapuolelta. Toivottavasti viihdyit videon parissa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!